No me... No niin, joo, selvä. Eli puolen tunnin päästä on suunnilleen. Joo, selvä, hyvä. No niin, se hei. Vaari on puolen tunnin päästä täällä, mutta se sanoi, että ihan rauhassa voi mennä hyppiä, jos haluaa. Joo. Meneekö se sinne kyllä? Joo, tuolla se on nyt, se on 5 päällä. Mä en tiedä mitä se nyt tekee. Noniin, joo. No nyt, joo. Kyllä, se on muuten aikamoinen hyppy se siinä. Oh. Mä oon hypännyt joskus. Ai joo. Nyt se on siellä ylhäällä. Joo, tuolla se on. Wow. Uskaltaako se hypätä sieltä? Kyllä se hyppää. Se on nimittäin, se on niin paljon korkeampi sieltä kyllä. Okei, se sanoo. Sinne meni. No niin, hienosti mun.